No hitsauspilli käy kuumana, hienoa hitsaussaumaa syntyy, hikoilet sen maskin takana, kaloreita palaa järjettömiin määriin, ja tämä on hitsaajan ammatti. Tällä videolla mä ajattelin kertoa sulle, miten me valmennettais sua, että sun fysiikka kestää sen työn, sun ruokavalio tukisi sitä jaksamista, ja sitten me tehtäisiin sitä liikkuutta sulle, että sä pystyt tekemään niitä hitsaussaumaa vaikeissakin työasennossa. Käydään sitä läpi tällä videolla. No hitsaajan valmennuksessa me keskitytään nimenomaan siihen peruskuntoon. Siellä on myöskin voimaharjoituksia mukana, kestävyysharjoitus ja liikkuvuutta. Ja näiden kaikkien avulla niin sä pystyt tekemään niin hienoja hitsaussaumoja todella vaikeissakin paikoissa ja asennoissa. Sitten myöskin se kalorin kulutus on ihan hirmuinen, sä hikoilet todella paljon koko ajan. Niin tästä syystä myöskin tässä meidän valmennuksessa ruokavalio näyttää todella tärkeä rooli. Hitsaajan fysiikkavalmennus, no se kestää 3 kuukautta. Se perustuu nousujohteiseen kuormitukseen. Siellä on sitä peruskuntoa, voimaa, kestävyys, liikkuvuutta, kaikki näitä hyviä juttuja. Ja sen valmennuksen jälkeen sä todellakin oot paremmassa kunnossa. Ja sit sitä hitsaussaumaa, se syntyy ihan eri tavalla. Mä jätän siihen videon alapuolelle meidän yhteystiedot. Ota rohkeasti yhteyttä ja keskustellaan lisää. No me tarjotaan meidän valmennus 3 eri tavalla. Pienryhmävalmennus täällä Naantalissa, henkilökohtainen valmennus jossain tässä lähialueella ja 3. tapa on etävalmennus. Kaikki näitä me pystytään tarjoamaan. Videon alapuolella meidän yhteystiedot, laita rohkeasti mailiin, keskustellaan lisää.